Oikein hyvää 100-vuotisjuhlavuotta Suomen kansalaiset. Tänään käsittelemme jälleen vammaishuippu-urheilua ja vammaishuippu-urheilun, suomalaisen vammaishuippu-urheilun järjestöjen johtajien valintoja. Ja minulla onkin tässä nyt kansainvälisen paralympiakomitean sivut, eli IPC:n ja Media Center, eli heidän uutiskeskuksen uutinen. Tämän uutinen on välittänyt aikoinaan Suomen paralympiakomitea. Ja se on hienoa, että meillä on uusi puheenjohtaja, siis Suomen paralympiakomitealla, ja tässä onkin hänestä maininta, eli Miina Moitahedistä. Mutta on erittäin surullista ja käsittämätöntä ja todella törkeetä, kun kuvassa on kolme suurta paralympiasankaria. Heidän huippu-urallaan, urheilu-urallaan, he ovat saavuttaneet 23 paralympiakultamitalia. Ja tässä uutisessa ja kuvassa heidän nimiä ei mainita. Heidän saavutuksia ei mainita. Kultamitalistaan ei mainita. Mainitaan vain ainoastaan Suomen paralympiakomitean uuden puheenjohtajan nimi ja hänen urheiluuraa. Käsittämätöntä urheilupolitiikkaa Suomen paralympiakomitean toiminnassa. Vai miten on esimerkiksi, jos olympiakomitean puheenjohtaja, uusi puheenjohtaja valitaan, ja hänestä otetaan valokuva ja taustalla on kolme suurta olympiasankaria, kultamitalisankaria. Olisiko heidän nimet myös siinä samassa valokuvassa puheenjohtajan kanssa? Uskoisin, että olisi. Ja mennään sitten toiseen johtajan valintaan, eli tuonne vammaisurheilu ja liikunta, eli VAU ry:n sivuille. Meillä on siellä toiminnan johtaja Riikka Juntunen. Ja uutinen kertoo, että Riikka Juntunen on valittu kautta aikojen ensimmäisenä suomalaisena. Se on hienoa, että suomalainen on valittu IPSAN eli International Blind Sport Association hallitukseen. Riikan tehtävänä on hoitaa kyseisen järjestön talouskuntoon. Näin sanotaan tässä uutisessa. Mutta minä ihmettelen, että miten, millä kriteereillä kyseinen toiminnanjohtaja, VAU ry:n toiminnanjohtaja, valitaan IPSAN, eli kansainvälisen näkövammaisen urheilun kattojärjestön hallitukseen. Kun kyseinen toiminnanjohtaja Riikka Juutunen siis ei puolustanut näkövammaisia huippu-urheilijoita, paralympiaurheilijoita, paralympiakultamitalisteja, jotka olivat saavuttaneet paralympiakultaa ennen vuotta 2000. Miksi he eivät saaneet leijona kunniamerkkiä? Riikka Juntunen oli hiljaa. Toivonkin toki, että hän menestyisi tehtävässään talouden hoidossa. Mutta sitten kun katsomme tässä minun kädessäni olevaa vammaisurheilu ja liikunnan eli VAU ry:n julkaisua, jossa toiminnan johtaja Riikka Juntunen on myös päätoimittaja. Tässä lehdessä on paljon ilmoituksia, mainoksia, joilla kerätään rahaa, taloutta VAU ry:n toimintaa. Ja Scanetto Oy on tämä ilmoitushankkijayritys, johtajana on Pentti Virta. Aikoinaan tuossa 2000-luvun alussa kyseinen Scanetto Oy maksoi näistä ilmoituksista ainoastaan vammaishuippu-urheilulle 20% per ilmoitus ja 80% otti itselleen. Nyt olisikin hyvä kysyä VAU ry:n toiminnanjohtajalta Riikka Juntuselta, joka on myös tuleva taloudenhoitaja siellä kansainvälisen näkövammaisten urheilun kattojärjestössä hoitamassa raha-asioita kuntoon. Montako prosenttia näistä ilmoituksista VAU ry saa ja montako prosenttia Scanetto Oy saa?
Mielenkiintoista. Edelleen jälleen kerran haluan, että kunnioitetaan näitä meidän suomalaisia paralympiaurheilijoita ja heidän valmentajia, heidän huoltohenkilöstöä ja kotijoukkoja. He tekevät suuremmoista työtä. Siitä suuri kunnia heille. Mutta järjestön johtajissa on hieman petrattavaa, minun mielestäni.